Moikka moi! Minä olen Kusti Manninen ja tämän podcastin tavoitteena on selvittää itselleni ja toivottavasti teille kuulijoille, että mitä on mediakasvatus, mistä se on tullut ja mihin se on menossa. Ja vieraana mulla on tässä Diakonia ammattikorkeakoulun sulautuvan oppimisen ja digitaalisen pedagogiikan yliopettaja Olli Westerinen. Ja Ollihan on meikäläisen hyvä ystävä jo yli 20 vuoden takaa. No Olli, tervetuloa podcastiin ja miten sulla menee? Kiitos. Menee ihan hyvin. On kiinnostavia aikoja Diakonia ammattikorkeakoulussa ja tämä mediakasvatus on säilynyt mukana, vaikka nyt just tällä hetkellä työkuvassa ei ihan alleviivata, että mediakasvatusta tehdään. Kyllä. Ja idea mulle tuli Ollin pyytämisestä tähän vieraaksi. Tuli sitä varten, että kun mä tein taustatyötä tätä podcastia varten, niin kävin tietysti internet kuumana tutkin, että mitä sanotaan mediakasvatuksesta, ja aina tuntuu, että kaikkialla tuli Ollin nimi tai Ollin näiden niin kuin entisen työyhteisön tai jäsenien nimiä esiin, ja sitä kautta ajattelin, että sen sijaan, että tekisin tällaisen koon, niin siltä pohjalta, mitä mä netistä ja kirjoista ja artikkeleista löydän, niin ajattelin mennä suoraan tiedon lähteelle ja pyytää Ollin juttelemaan mun kanssa aiheesta mediakasvatus. Ja siis tosiaan se tausta on, että 97 Ollin kanssa tavattiin, koska molemmat tuonne Helsingin kasvatustieteelliseen tiedekuntaan opettajankoulutuslinjalle aloitettiin opiskelut silloin, ja sitten me otettiin vielä niin kuin aineeksi otettiin mediakasvatus ja liikunta, eli niissä vietettiin paljon yhdessä aikaa, ja sitten me itse siirryin sitten vähän erityyppisiin hommiin, musiikkivideoihin, mainos- ja tällaisen videotuotannon puolelle. Sillä aikaa Olli kuitenkin jatko tieteellistä uraa ja väitteli itseä tohtoriksi ja toimi tutkijatohtoreja Helsingin yliopistossa. Ja Olli väitöskirja vuodelta 2011 keskittyi perusopetuksen mediakasvatukseen. Ja nyt ihan tähän kärkeen, Olli, mitä mediakasvatus on sun mielestä? Se on tosi kiinnostava kysymys ja sen äärellä mä silloin kyllä olin tosi paljon. Ei mun kannata lähteä rönsyilemään tämän osalta. Kyllä mä edelleen ajattelen, että sieltä tulee mediaa ja kasvatusta yhteen monella tavalla. Media pitää tulkita moninaisesti. Se on tietenkin niin kuin sisältöjä, se on median välineitä ja sitten se on tämmöisten mediamekanismeja ja toimintoja, joita tietenkin pystyy nyt hahmottamaan aika eri tavalla kuin joskus parikymmentä vuotta sitten. Kasvatussana tietysti tuo monenlaisia ajatuksia, niin kuin lasten ja nuorten kasvu, myös aikuisten niin kuin elinikäinen oppiminen sen äärellä, mitä mediakasvatus käsittelee ja ne sisällöt siellä. Ja toki sitten ihan tämmöinen niin kuin kiinnostavasti myös, miten paljon teknologia ja nykymaailman nettijutut on oppimisessa mukana ja myös formaalissa, eli tämmöisessä institutionaalisessa koulutuksessa. Niin tämmöisellä paketilla mä sitä silloin määrittelin tuonne väitöskirjaan ja edelleen tavallaan sillä ajatuksella ajattelen mediakasvatusta. No jos lähdetään sun kolmoisjaottelua purkamaan, niin ensimmäinen oli tää sisältö, eli sä teit englanniksi niin media text, niin määrittelen nyt mitä on media. Tältä osin siis sisältöjen näkökulmasta, niin siis kaiken näköinen aikaisemmin varmaan niin kuin journalistisesti tuotettu tai sitten niin kuin joukkoviestinnällisesti syntyneet sisällöt, ja nyt se sitten pyörähtää tämän käyttäjälähtöisen sisällöntuotannon kautta, niin ihan valtavasti kaikkea jokainen tuuttaa, ja jopa tämmöiset niin kuin viestintä, vuorovaikutus somessa on niin kuin tavallaan mediasisältöjä. Ja teksti pitää nähdä moninaisesti, että se ei rajaudu pelkkään kirjoitettuun tekstiin, tai sinne tulee kaikki ääni, kuva, mitä vaan keksitään. Melkein hypertekstinkin sinne saa sisään jo nykyään. Ja vieläkin se voi niin kuin ajatella hurjemmin, että alkaako jossain vaiheessa algoritmi olemaan jo niin kuin sisältöä. Kyllä. No katsotaan sitä joskus parikymmenen vuoden päästä. Sitten toinen aspekti sulla oli tässä välineet, eli media siitä näkökulmasta. Välineistä tulee nyt tietenkin mieleen se, että miten niin kuin videokamera tai joku tuo niin kuin tuottaa, tai siis sen avulla saadaan aikaiseksi mediasisältöjä. Ja nyt sitten tietenkin tulee kaikki koulumaailmat ja muut mieleen, niin kyllähän näihin niin kuin ihan yleisesti tietokoneet, netti, erilaiset digipalvelut tai tämmöiset sisällöntuotantopalvelut muut, ja älypuhelin. Tämä menee koko ajan, niin kuin, että sitä tulee ihan hirveästi sitä
erilaisia välineitä tehdä mediaa. Joten tämä kattaa vähän kaiken. Joskus puhuttiin tieto- ja viestintätekniikasta ja sen alle menevistä kaikesta, mutta vielä tällä mediasanan painotuksella niin vielä ehkä voisi ajatella semmoinen sisältö, mikä tuodaan jotenkin julkisemmaksi, julkaistaan tai tulee avoimeksi. Yes. Ja sitten tämä sulla oli tämä societal actors tai agents or mechanism media, niin nyt tämä oli mulle, nämä kaksi avautui helposti. Selitä, mitä nämä on. Siis alue, jota en ollut itse opettajaopinnoissani enkä mediakasvatuksen sivuaineessa liikaa kolunnut, mutta ehdottomasti piti ottaa mukaan. Ja en mä tätä tietenkään itse näitä kolmea ole keksinyt, että eri suunnista niitä otin. Niin jotkut mediakasvatuksen alueet ovat enemmän puhuneet juurikin, että ollaan kiinnostuneita niistä toimijoista. Sitä toi agents tarkoittaa, että vaikka nyt Hesari tai Yle niin kuin tämmöisinä perinteisinä mediatoimijoina, että mediakasvatus keskittyy niiden ymmärtämiseen ja millä mekanismeilla ne toimii, mistä ne saa rahoituksensa, mikä on klikkijournalismin idea tällä hetkellä, niin siinä voi puhua tämmöistä mekanismeista ja toisaalta sitten me puhutaan mediasta silleen tietyissä yhteyksissä juurikin, että media tekee sitä tai tätä, niin se voi olla sitten just Yle tai Hesari tai joku maakuntalehti tai joku kaupallinen TV-kanava tai kaapeli TV, mikä vaan, että sitten se tulee tämmöiseksi omalaisekseen niin kuin toimijanäkökulmaksi, vaikka nyt pääasiassa mediaa ajatellaan ehkä toisella tavalla mediakasvatuksessa. Mutta on se keskeinen myöskin suhtautuminen, miksei Facebookiin. Voiko sanoa, että se on mediatalo tällä hetkellä? Kyllä. Just siihen ehkä, että miten sun ja mun, me aloitettiin siis tosiaan varmaan mediakasvatuksen opinnot silloin vuonna, koska se 99 ehkä suunnilleen, niin älyttömästi kuinka koko tämä kenttä on muuttunut niin kuin teknologisesta näkökulmasta, mutta esimerkiksi juuri nämä toimijat siellä, että nyt kaikki pystyy tuottamaan ja sitten se näkyy sitten siinä, että tällaista mediaa tuotetaan älyttömän paljon ja on vaikka nyt tällaisia podcasteja tai videoita tai mitä tahansa, niin että näitä toimijoita on niin älyttömästi määrä, että se on räjähtänyt käsiin, niin kuin on tämä teknologian kehityskin. Jos palataan sen verran takaisin päin, eli mennään mediakasvatuksen, niin kuin, että mistä se käsite on lähtenyt, ja tuossa kävin erilaisia lähteitä läpi, niin siinä oli tämä, että jo viime vuosisadan puolivälissä niin nämä mediakasvatuksen sisällöt, vaikka se oli eri nimellä, se oli silloin audiovisuaalista kansansivistystyötä, eli silloin lähti jo se käyntiin. Sitten myöhemmin näitä samoja mediakasvatuksen sisältöjä oli 1960-luvulla elokuvakasvatuksen ja sanomalehtiopetuksen nimellä 70-luvulla sitten joukkotiedotuskasvatusta ja audiovisuaalisen kasvatuksen ja sitten 80-luvulta alkaen sitten tämä viestintäkasvatus ehkä, minkä voidaan tietyllä tavalla katsoa, että se on vieläkin niin kuin voimissaan tai ehkä satsataan siihen viestimiseen. Ja sitten nyt sitä mukaan, kun tämä oikeastaan itse koen, että lähti tämä, sanotaan vuosituhannen vaihteessa lähti käsistä tämä teknologinen kehitys, niin sitten se näkyy ehkä eniten tuossa just kouluympäristössä, koska halutaan tarjota oppilaille niin kuin mahdollisuus pysyä tässä teknologisesti kehittyvän tai yhteiskunnan ja niiden vaatimusten mukana, ja se näkyy varmasti ihan sen koulun tavoitteissa ja siinä, että pystytään oppilaille tarjoamaan välineitä sitten selvitä siinä. Mikä sun näkemys on tästä? No ensinnäkin just sanoit tuosta jo tuosta viestintäkasvatuksesta, että edelleen on, niin kyllä melkein kaikki nämä tietenkin jää, ei ne niin kuin häivy. Meillä on sanomalehti viikko varmaan meneillään tällä hetkellä, ja tämä on niin kuin hauskaa, että kyllä ne niin kuin siellä ihan sillä omilla tavoitteillaan ja eturyhmät ajaa niitä ja kaikkea, että kuka milloinkin hallitsee. Me ollaan jotain mietitty joskus brittien niin kuin maailmaa, miten siellä Film Institute oli se, niin kuin, mikä määritteli silloin oppiainetta kouluun ja siitä, sen tarina on omansa. Et Suomi on aika eri tavalla sitten kaiken näköistä ottanut tämän sisään ja hyvä niin. Ja koulukaan ei ole niin kuin ehkä jäänyt tästä ihan ulkopuolelle, mutta voidaan myös todeta, että ei mitään systemaattista ole kouluihin mediakasvatuksen alle tullut. Toki sieltä voidaan vaikka mitä laittaa, jos halutaan. Kuluttajakasvatusta myöten voidaan sanoa, että tämä on mediakasvatusta ja muuta. Mutta nämä kehitysvaiheet on jo kaikki mukana edelleen, ja se on aika herkullista ajatella, ja samalla se on vaikeaa. Ehkä jos omaa määritelmää vielä mediakasvatukselle mietin, niin siinä se oli se tavoite silloin, kun tätä väikkäri kirjoitin, että kunhan kattaisi tätä koko taustaa sille, että se ei sulkisi ulkopuolelle, niin sitä siinä tavallaan tavoiteltiin silloin. Tämä ilmeisen kova seppä näissä hommissa, tämä englantilainen David Buckingham. Ja
siellä ilmeisesti englantilaisessa tai tällaisessa tutkimuskulttuurissa niin kuin eriteltiin selkeästi niin kuin se, että media opetuksen välineenä ja opetuksen kohteena. Joo. Ja sä et halunnut tähän lähteä. Joo, ihan hyvin huomasit. Mulla on pieni tarina, kun tässähän voi mennä mihin poluille vaan, että kun tämä ei ole niin vakavaa. Mä menin kerran hakemaan sinne Buckinghamin tutkimusprojektiin. Ja mun maksettiin lennot Lontoon se työhaastattelu. Mulla ei ollut väikkäri valmis, ja siinä olisi pitänyt ehkä olla PhD, tai todellakin ne, ketkä siihen valittiin, oli jotain supertykkejä kyllä. Mutta mä pääsin haastatteluun, kyllä oli siistiä. Ja siinä tuli sitten höpötettyä muutakin vähän. Siinä kävi vielä silleen, että mä missasin sen lennon. Se haastatteluaika oli vähän turhan myöhään, ja mulla oli kuitenkin samana päivänä menopalvelusysteemit, yhdensuuntaiset halvat lennot ja missasin, ja sitten tuli vähän härdeli, ja Davidin kanssa ratkottiin niitä kuvioita, mutta hommat hoituu, en saanut paikkaa, mutta David tosiaan halusi siellä, se oli pientä valtataistelua tämmöinen opetusteknologia ja siitä näkökulmasta, ja sitten hän oli tätä niin kuin mediaosaamisen ja medialukutaidon, ja muistetaan, että se on siis literacy siellä, joka tarkoittaa aika laajasti kaiken näköistä, ei pelkkää lukemista, vaan kirjoittamista, kaikkea ymmärrystä. Hienosti britit on kyllä määritelleet sitä aluetta. Niin mä oon vähän pitänyt sitä, että Suomessa ei kannattaisi mennä niihin poteroihin ja lokeroihin. Et mun ajatus on siinäkin ollut tavallaan, että niin voisi käydä, jos Suomessakin ajattelisi kuin käärmettä pyssyyn opseihin sitä mediakasvatuksen omaa oppiainetta. Koska kaikki, ketkä haluaa kehittää lapsia ja nuoria, niin ajattelee, että no se täytyy saada kouluun, ja se täytyy saada kouluun omaksi oppiaineeksi. Ja no okei, jos saadaan oma oppiaine, niin sittenhän se on aika voimallinen juttu. Mutta sinnekin on nähty, että historian saatossa on tullut oppiaineita, kansalaistaitoja, ja sitten ne on viety sieltä pois. Että ne on semmoisia liikkuvia. Siellä on ne vanhat hyvät oppiaineet niin kuin 100 vuotta ollut. Kuten Salmisen Jari meille luennolla silloin heitti, että ne on kurrikulum, se on kurreere, tämmöiset juoksuradat. Että ei ne niin äkkiä voi muuttua siellä, että jos siellä joku vähän juoksee toisen radalla tai joku lisärata tulee, niin kyllä se sieltä äkkiä Yleisurheiluliitto korjaa. Että jotenkin nämä heiluriliikkeet siinä. Joten mediakasvatuksikin niin olisi semmoinen kaikkien asia. Joillekin se on se pihvi, eli tosiaan se medialukutaito ja sen äärellä mediakasvatuksen tulee ehdottomasti olla. Mutta että se sallisi siihen samaan keskusteluun sen, että media on oppimisen väline tai konteksti. Et siitä mä oon ollut, ja ei me mihinkään riitoihin olla David Buckinghamin kanssa päästy, koska en mä sen enempää hänen kanssa. Mutta meidän suomalaisia tutkijoita on ollut Buckinghamin tutkimusryhmässä vierailevina tutkijoina, ja se on kyllä tärkeä yhteistyö. Mutta David on hiukan jättänyt sen yliopiston jo, mutta aktiivinen vaikuttaja edelleen. Hän kävi muun muassa Suomessa tässä jokin aika sitten, ja hauska oli katsoa, että ei hänellä ollutkaan 10 vuodessa diet juurikaan muuttunut. Kyllä ne vanhatkin vetelee vanhoilla jutuilla vaan. Tuossa sivuttiin vähän tätä teknologiaheimoa, eli mediakasvatus on monitieteellinen, siihen voidaan liittää useita erilaisia tarkoitusperiä, eli niin kuin sanoit, tuossa oli niin kuin Englannissa oli tämä elokuva- ja filmi-instituuttiksi, se oli niin painostaa ja koittaa omia sisältöjään tuoda siihen. Ja kotilainen suoranta kutsuvat näitä erilaisia mediakasvatuksen lähestystapoja heimoiksi. Ja siellä oli tällainen teknologiaheimo, se korostaa nimensä mukaan tekniikan käyttöä ja merkitystä opetuksessa. Sitten oli suojeluheimo, pyrkii suojelemaan lapsia median huonoilta vaikutuksilta, kuten väkivalta, seksi, elokuvissa ja peleissä. Ja sitten nyt tietysti nettikiusaamiset tällaiset asiat on, mutta siinä on vahva tällainen suojeluasia. Sitten on tämä kulttuuritutkimuksen heimo, ja siinä on sitten media-analyysiä ja tulkintataitoja ja kriittinen heimo pohtii sitten median valtaa ja manipulointia. Ja tässä heimo-ajattelussa niin sä olit taas vähän eri mieltä tästä poteroa. Tässä selkeitä poteroita on kaivettu. Ja mikä sun on näkemys näihin teknologiaheimo vastaan, suojeluheimo vastaan, kulttuuritutkimuksen heimo vastaan, kriittinen heimo? Joo, siis ehkä se oli se heimo-sana. Et jotenkin siitä tulee semmoinen, että heimothan tappelee keskenään vallasta todellakin, että jos kriittinen heimo pohtii median valtaa ja manipulointia, niin onkohan kirjoittajat kuitenkin tässä pohtineet myöskin, että onko täällä Suomessa tiettyjen yliopistojen alaisuuteen tullut tiettyä niin kuin
porukkaa tekemään aktiivisemmin jollain kulmalla. Mutta kyllähän nämä paikkansa puoltaa, että se on nyt sitten eri tapa sanoa toi, mitä sä jo tuossa viittasit vähän aikaisempiin analyyseihin, mitä on tehty eri nimillä, kaikki audiovisuaaliset kansansivistystyöt ja muut. Et kyllähän ne niinku tostakin löytyy. Voi myös ajatella, että tuossa on toi insinöörit mukamassa tuota teknologiaheimoja. Psykologi voisi olla vähän semmoinen suojelevammalla ajatuksella, en tiedä. Kulttuurututkimuksessa varmaan tämmöinen taiteellisempi ajatus ja kriittisessä heimossa änkyrät. Mutta varmaan näin on, ja nyt olisi taito yhdistää tätä. Mutta mä niin kuin itse, sehän meitä kyrsi, kun me oltiin vähän semmoinen tieto- ja viestintätekniikka opetus- ja opiskelukäytössä jengi, Helsingin yliopiston OKL-mediakasvatuksen porukka, niin siinä mielessä, että me sitten oltaisiin niin kuin, juu, tekniikan käyttö ja merkitys opetuksessa, mutta ihan se nimi sitten, että on teknologiaheimo. Että ehkä me sitten eniten oltiin myöskin semmoinen niin kuin koulusivistys ja siellä sen niin kuin maailman kehittäminen, koulujen kehittämisen, niin kuin, että me nähtiin aika eri kulmasta tämä koko kuvio. Ja se määritelmä, miten Tellan Seppo otti professuurissaan irtiottoa ehkä siihen mennessä paljon esillä olleista mediakasvatuksen niin kuin painotuksista ja määritteli sitä muistaakseni telelogiseksi tulkinnaksi mediakasvatuksesta, joka oli tosiaan tieto- ja viestintätekniikan opetus- ja opiskelukäytön niin kuin pohdintaa ja kehittämistyötä, niin se on kyllä kiinnostavaa, mutta varmaan piilee pieni totuus, kun kalahti jalkaa tämä jotenkin silloin aikoina. Niin kyllä, mutta niin kuin sä sanoit, se on tärkeä, niin juuri se koulukonteksti ottaa siinä ja niin kuin tavallaan sellaisia asioita, mitkä toisaalta liittyy siihen opettamiseen ja tähän, ja sitten toisaalta valmistetaan oppilaita niin kuin yhteiskunnan haasteisiin, se kulmahan on aina vahva. Siinä tulee kaikki elementit, mutta juurikin peilataan koululähtöisesti. Että ei mennä niihin tiettyyn kulmaan, eikä ole mahdollistakaan, kun ajatellaan sitä, että kuitenkin toimitaan siellä koulussa. No, nyt jos mennään sitten mediakasvatusopetussuunnitelmassa, ja asiasisältöjähän löytyy perusopetuksen opetussuunnitelmasta jo 70-luvulta saakka, ja samalla tavalla kuin tuossa noin niin kuin yleisellä tasolla, niin opetussuunnitelmassa myös se kattotermi on vaihtunut, että esimerkkejä voidaan käyttää joukkotiedotuskasvatus vuodat 85, viestintäkasvatus 94 ja viestintä- ja mediataitoaihekokonaisuus 2004. Ja sitten nyt tässä voimassa olevassa 2014 opetussuunnitelman perusteissa niin mediakasvatuksen käsitettä ei käytetä, mutta sen sisällöt tulevat näkyviin erityisesti laaja-alaisen osaamisen, tieto- ja viestintäteknologian osaaminen ja monilukutaito osaamisalueiden sisällöissä. Ja jos me lähdetään tätä purkamaan, niin lähdetään sitten vaikka tuosta tieto- ja viestintäteknologisen osaamisen alueesta. Ja siinä opetussuunnitelman perusteissa niin se nähdään niin kuin tämmöinen tieto- ja viestintäteknologinen osaaminen nähdään tärkeänä kansalaistaitona itsessään, mutta myös osana monilukutaitoa, eli jälleen nämä kulkee rinnakkain. Ja se on opetuksen väline ja kohde. Ja se on jaettu neljään pääalueeseen. Ensimmäinen on tieto- ja viestintäteknologian käytön ja toimintaperiaatteen sekä keskeiden käsitteiden ymmärtämisen ja käytännön TVT-taitojen hyödyntäminen omien tuotosten luomisessa. Sitten toinen pääalue on tieto- ja viestintäteknologian vastuullinen, turvallinen ja ergonominen käyttäminen. Kolmantena näiden taitojen hyödyntäminen tiedonhallinnassa ja luovassa ja tutkivassa työskentelyssä ja viimeisenä sitten verkostoitumisen ja vuorovaikutuksen harjoittelun tieto- ja viestintäteknologian avulla. Ja se, miksi se vaikutti näin vaikealta, niin näähän suoraan sieltä opetussuunnitelman perusteista, mutta siinä on vähän sitä, ehkä kun tätä lukee, niin laajalla sudilla vedetään tavoitteita, ja näähän sit pitäisi pystyä opettajan sit jotenkin siihen käytännön opettamiseen soveltavaan. Mikä sun näkemys on tähän asiaan tai tähän jaotteluun? No siis hauskaa on tämä, että millä niin kun terminologilla nämä tuodaan, niin siinä on niin kun omat juttunsa, joka liittyy siihen, että tämä on niin kun hallintoa ja niin kun koulutuksen tämmöistä koulutuspoliittisia kysymyksiä. Ja tutkijat mielellään sitten voisi ajatella eri tavalla sitä käsitteistöä ja niiden niin kun tuomista sinne. Että jonkinnäköistä varmaan käytännöllisyyttä tässä kuitenkin sitten on OPSin perusteiden kirjoittajat hakeneet. Ja kyllä tässä voi ajatella sille, että tämä niin kun on ollut ehkä pienellä heiluriliikkeellä siinä mielessä. Me ollaan oltu ATK-oppitunneilla ja valinnaiseksi otin yläasteella
ATK:ta. Ja sitten, että miten se on siitä kehittynyt, että jossain vaiheessa oli vahvasti piti sanoa sille, että hei, nämä opitaan intuitiivisesti ja nämä tulee, niin kuin, no siihen liitettiin diginatiiviuskin, mutta siis tavallaan, että kuinka niitä opetetaan ilman, että jossain opettajajohtoisesti opetetaan jotain birdiä. Ja sitten käytännössä, mitä tarvitaan heiluriliikkeelle, niin on tultu kuitenkin tässä hiukan takaisin sille tiukemmin, että pitäisi ottaa haltuun ja varmistaa sitä kansalaistaitona juurikin, että ei kaikki voi saada vapaa-ajalta ja kotoaan tai edes työelämästä niitä taitoja siinä niin kuin ohessa, vaan digitaaliset kuilut kasvaa ja muuta. Et mun mielestä tämä on aika hyvin rakennettu nytten, mutta tämä historia, että on tarvittu ATK, jota ei sitten enää ole taas. Sitten on taas koodaaminen tullut, tai oikeastaan, jos mitä siellä puhutaan, niin se on ohjelmoinnillinen ajattelu. Se on ihan hienosti sanotettu. Sitä kannattaa ehkä enemmän itsekin muistaa käyttää, eikä aina puhu siitä, että joku hakkaa jotain koodia siellä oikeasti, vaan että semmoinen ymmärrys ja lukutaito siihen asiaan. Kiinnostavaa tämä on ollut tietenkin tämä kehitys, ja palaan siihen, mistä tuossa lähdettiin, että jos se on systemaattista, niin silloin oma oppijainen varmasti sen takaa. Kun se on tämmöinen niin kuin integroituva kysymys, niin silloin ei ole mitään takeita, kenen vastuulla se on. Niin, se kyllä se on totta, ja se ehkä on yksi huoli, että miten nämä välittyy. Se on niin kuin varmasti todella opettajakohtaista, koulukohtaista, ja nämä laaja-alaisen osaamisen osa-alueet, kun sä yrität tuoda niitä sinne, niin tavallaan sun pitää rakentaa ne rutiinit, jotta ne tulee silleen tasaisesti, että et sä sit vaan päätä, että nyt on tämmönen tietotekniikkaa hyödyntävä joku aihekokonaisuus tai muuta, että tavallaan että se pitäisi saada siihen eri aineiden arkeen ja älyttömästi siinä on mahdollisuuksia, mutta se vaatii kyllä opettajalta myös niin kuin pedagogisia taitoja ja sitten ihan tällaisia teknisiä taitoja, että ei se nyt ainakaan helppoa. Ei ole. Siis just tämä, että pelkkä tekninen taito ei tosiaan riitä, vaan sitten voi puhua niin kuin vaikka nykytermeillä tälle helpolla tavalla niin kuin digipedagogisesta ajattelusta tai semmoinen niin opettajan pedagoginen ajattelu on keskeistä, millä niin kuin ajatellaan, että millä mä perustelen niitä ratkaisuja, joita mä oon tullut tunnilla tehneeksi. Jotkut on hyvin tietoisia, jotkut tulee vähän intuitiivisesti ja se ratinalaisuuden ja intuitiivisuuden, niin se on erityisesti mediakasvatuksessa läsnä, jos semmoista juttua koulussa tekee. Mutta pitäisi pystyä palauttamaan, että kyllä me tässä projektissa ollaan oppilaiden kanssa näitäkin OPSin alueita otettu. Että se on tärkeä näkökulma, että, ja pidän suomalaisten opettajien vahvuutena sitä, että osaavat sanoa, minkälaisia motiveja on vetää tunteja. Että se, jos kaikki ei tule suoraan annettuna jostain, vaan sitä tehdään sitä työtä suunnitteluin ja muun muodossa ja siinä vuorovaikutuksessa. Itse mitä olen kokenut ja nähnyt vaikka lähipiiristä, niin ihmiset saattaa olla todella hyviä pelaamaan koneella ja pystyy sosiaalisen median tekemään jotain Snapchattia, mutta siinä vaiheessa, kun pitäisi oikeasti hyödyntää Birdie tai sitten tuottaa tekstiä tai tuottaa mitä tahansa konkreettista tuota ja hyödyntää sitä, käyttää vaikka verkkopankkeja näin, niin se osaaminen niin kuin on yllättävän huonoa ja ei välttämättä pystyä tekemään niitä. Et se on kyllä pettymys, että kyllä kaikki pärin saa käyntiin ja saa nopeasti pelit. Yksivuotias lapsi onnistuu siinä, mutta et se hyödyntäminen, niin se on yllättävänkin hankala. Sitten tämä oli tämä toinen tämän laaja-alaisen osaamisen juttu, eli tämä monilukutaito, ja siihen mä peilaan tätä medialukutaito. Mikä on monilukutaidon ja medialukutaidon ero, vai onko ne sama asia? No ei ne sama asia ole. Että tässä tulee tämä, että jos niin kun voisi kuvitella, että mediakasvatus eturyhmät, joita varmaan jotkut tutkijatkin niin kun voidaan nähdä, että ovat, niin olisivat varmasti mielellään medialukutaidosta tälleen niin kun yhteisen harmonian kannalta, että tätähän tässä on tehty, niin tätä olisi sitten ollut. Ja nyt tässä niin kun tuli tämmöinen, mun mielestä ei mikään tuorekaan käsite kuin monilukutaito siihen. Ja se tavallaan oikeastaan hauskasti tässä, niin se monihan ei nyt tarkoita oikein mitään, mutta kyllä tämmöinen tai kaikkea. Niin, kaikkea joo. Sen takia, että se tarkoittaa kaikkea, niin se ei tarkoita mitään, se ei niin kuin rajaa sitten. Mutta tämä multiliteracy on ihan
kiinnostava ja sitten se voi suoraan liittää monella tavalla vaikka ihan johonkin tulevaisuuden taitoihin ja muihin niin kuin tälleen. Mutta tässä voisi ajatella, että se lukutaitosana saa vielä isomman painoarvon ja sitten se tietenkään ei ole pelkkää lukemista edelleenkään, mutta silti se on tämmöinen mun mielestä niin kuin äikkävetoinen medialukutaidon niin kuin tulokulma. Et toki siellä otettiin kaikkea, sitten monilukutaitoon kuuluu niin kuin matemaattinen lukutaito ja muuta vähän niin kuin alle sitten, että niin kuin mainoksista osataan prosentteja lukea, että huijataanko tuossa nyt, onko toi niin kuin, mitä tuossa tulee ja tällaista. Että se niin kuin on mainosten lukutaitoa ja se on kaikkea muuta, mutta siellä tulee alle näitä muita oppiaineita. Niin mä itsepä niin kuin kävin läpi sitä, että jos medialukutaito on jotenkin itsenäisempi ja historiallisesti muodostunut pitkän ajan puitteissa, mistä voi lähteä, miten sitä on kuvattu 1900-luvun alkupuolella semmoisena niin kuin kirjallisuuteen ja muuhun alkaneena niin kuin tavoitteena, ja se käsite jotenkin lähtenyt sieltä liikkeelle, niin tämä ero, että sen jatkumona nähdään, että nykypäivän teknologiankin suhteutettuna medialukutaito, tai sitten tämä monilukutaito, joka mun mielestä katsoo niin kuin äikän open silmälaseen koko koulun sivistystyötä ja oppilaiden kasvua. Et siksi mä niin kuin ajattelen, että siellä niin kuin otetaan semmoiset äikän tavat kehittyä ja kielen niin kuin syvällinen ymmärrys, niin kuin, että se kieli voi olla vaikka matematiikan kieltä tai jotain. Tai kuva. Et siinä katsotaan, niin kuin, kun se on monilukutaidon käsitteen alla, niin sieltä äikän vinkkelistä katsotaan koko niin kuin palettia ja saadaan ihan mielekäs niin kuin abstraktio syntymään. Mutta kyllä se tietenkin sit kiinnostavaa on, että kun toisaalta äidinkielen opet itse ei ehkä haluaisi olla ainoita, jotka medialukutaito niin kuin osaamista kehittävät koulussa. Tai niin kuin kantaa sitä taakkaa, niin miten se sitten nyt niin kuin paremmin jakautuu tällä monilukutaidolla. Mutta hyvää kamaa siellä on ja ennen niin kuin silleen lähde liikaa siinä, mutta eroja on. Sitä mä mietin, niin kuin puhuttiin tuossa aikaisemminkin, niin nämä monialaisen osaamisen jutuissa juuri tämä, että esimerkiksi tämä monilukutaito, että kuinka moni kuvataiteen opettaja tuo sitä aidosti sitä ja miettii sitä, että hei nyt tulkitaan ja mietitään ja mitä tällä haetaan ja näin. Sitten jos tästä monilukutaidosta ja mennään niin kuin kapeammalle katsontokannalle eli tähän medialukutaitoon, niin sehän on muuttunut meidän elinaikana ihan älyttömästi, että silloin kun me aloitettiin mediakasvatuksen, niin silloin oltiin vielä aika vahvasti siinä näkökulmasta, että tutkittiin sitä, että miten joukkoviestintä vaikuttaa meihin. Se oli niin kuin aika vahva näkökulma ja niin kuin sitä tulkintaa, mitä sieltä tulee ja niitä tarkoitusperiä ja sun muuta. Sittemminhän se on lähtenyt aika lailla hanskasta, että te olette tehnyt Kynäslahti, Mylläri, Sintonen, Vahtivuori ja Westerinen 2015 nostitte tänne, että sosiaalinen media ja uuden verkon uudet mahdollisuudet ja vuorovaikutuksellisuudet edellyttävät uudenlaisia lukutaitoja, niin mitä siellä on tuotu? No siis on ihan tämmöinen oma niin kuin, alueensa kuin New Literacies, ja sinänsä pitää nyt huomioida, että sillä on sitten niin ehkä vielä semmoinen omalaisensa tatsi. Siinä niin kuin hyvin paljon nähdään se mediakentän murros, just tämmöisen käyttäjälähtöiseen viestintään ja muu. Ja se on ihan kiinnostavasti kuvattu tämmöinen New Literacies-tutkimusala. Mutta jos tässä katsotaan, mitä me ajatellaan, niin me ollaan nähty ihan tämä, että jos nyt muistelen, missä me ollaan muun muassa kirjoitettu jotain tämän tyyppistä, niin vielä tuli niin kuin ihan, mietittiin YouTubea ihan silleen kokonaisvaltaisesti, minkälainen areena se on niin kuin opettamiseen ja ylipäätään tämmöiseen, puhuttiin informaalistakin opetuksesta joskus Sintosen Sara ja Kynäslahden Heikin kanssa, ja oli kiinnostavaa, että minkä takia jotkut vetää semmoista sisältöä YouTubeen, jossa onkin tämmöinen, että mä neuvon jossain asiassa ja muu, että kyllä toi niin kuin, mutta kyllä voi sanoa, että jos mä tällä hetkellä mietin, mitä on uutta lukutaitoa, niin ihan toisenlainen niin kuin kriittisyyskin siihen, että mä itse koin ainakin silloin, ehkä me saatiin semmoinen sosiaaliseen mediaan liittyvä artikkeli läpi tuosta 2008, jossa niin kuin se optimismi oli aika suurta siihen käyttäjälähtöiseen, ei pelkästään sitä sisällön tuotantoa, vaan koko sisällön luokitteluun ja peukuttamiseen ja muuhun. Ja tällä hetkellä niin kuin minkälainen niin kuin ralli tämä homma on, että mitä seurataan ja miten jaetaan ja mitä algoritmi heittää sulle Twitterissä aika paljon semmoista negatiivista. Minkä takia sä jäät niihin negatiivisiin koukkuun, sä ehkä enemmän osallistutkin, sä palaat nopeammin sinne. Ja kaikki on siitä kiinni, että kuinka paljon sä oot käyttänyt siinä sosiaalisen median palvelusaikaa tai kuinka nopeasti palaat katsomaan
ilman mainoksia. niin tämmöisiä niin kuin ymmärtäminen on aivan uudenlaista lukutaitoa ja vaatii kyllä aika paljon, että joku varmaan kutsuu sitä sitten joksikin algoritmilukutaidoksi tai muuta, mutta tätä tällä niin kuin muun muassa tarkoittaa, että et ihan, ja mehän niin kuin henkilöinäkin mennään, niin kuin meidänkin koneisto toimii tietyllä tavalla, niin sitten se algoritmi synkkaa tämän meidän heikkouksienkin kanssa. Ja sitten kriittisestä näkökulmasta, että juuri kun silloin vuosituhanteen vaihteessa niin kuin käytiin, niin se oli vielä aika simppeliä, hait sä oikeita tietoa, sulla oli aika selkeät paikat, mistä sä löydät, mihinkä sä voit uskoa, oli näitä portinvartijoita, mitkä asiat meni julkaisuun, mutta siinä vaiheessa sitten lähti niin kuin liikkeelle, ja nythän kun oikein mihinkään et voi uskoa, eli on se sitten niin kuin kuvat, ja nyt on tämä deepfake-videoasiat, että pystytään naamat vaihtamaan, pistää asiat puhumaan, mitä halutaan, botit ja kaikki tällaiset asiat. Eli niin kuin sä sanoit, nämä peukuttamiset, että olette ollut silloin vielä 2008 suht optimistisi sen suhteen, mitä se voi olla, niin botit esiintyy ihmisinä tai peukuttaa tai nostaa asioita eteenpäin, ja sitten ihan nämä niin kuin eri alustat, niin kuin sä sanoit, niin kuin ne toimii markkinalähtöisesti, tarvii mainoksia ja sun muita, niin nostaa siihen sun feediin niin kuin nähtäviksi niitä negatiivisia, jotka nostaa sun verenpainetta, ja sitten sä kiukustut ja sitten sä näet näitä. Ja on se kyllä aika kuumottavaa, että juurikin esimerkiksi Facebook tai mikä tahansa, niin jos ei tarvitse olla Facebook päällä, mutta puhut jostain sellaista, mistä et yleensä puhu yhtään, niin ei siinä mene kuin puoli tuntia, tai seuraavan kerran kun meet koneen ääreen tai kännykällä vilkaset, niin siellä on taas yhtäkkiä tulee ensimmäinen mainos, että kyllä se niin kuin kyllä se muuttunut aika lailla tavallaan se, että välillä tulee sille, että vaikka kuin kriittinen yrität olla, niin sua viedään kuin litran mittaa. Tämä on aika paha kyllä, ja siis sitten täytyy niin hyväksyä, että mä jään nyt tämmöiseen epävarmuuteen tästä asiasta. Että jos joku Facebookin entinen työntekijä sitten kertoo, että tässä on niin tämmöisiä, mutta heidän mielestä Facebookin kapasiteetti ei vielä millään riitä siihen, että kaikkia kuunneltaisiin noin tarkasti. Että siellä joku nauhoittaisi koko ajan ja bongaisi näitä, ja sitten niin se mainokset. Mutta tästä niin ympäriltä tulee koko ajan tästä empiriaa, että nämä on niin jänniä. Mä oon ainakin joutunut jättämään sen avoimeksi, että onko niin, että se tulee siitä, vai onko joku muu. Et mikä voi olla jonkun, yleensä entiset työntekijät paljastaa jotain vanhasta työnantajasta, tässä tapauksessa Facebookista, ja että se olisi semmoista vaurioittavaa, mutta nyt se niinku tavallaan oli sillä tiellä, mutta sitten kuitenkin kummoisi, että ei se ole mahdollista, mitä tässä niinku monien kokemus on tuossa asiassa. Tämä on tosi karu kyllä kuvio, että nyt täytyy niinku tosiaan miettiä, miten voi suhtautua eri asioihin ja voiko niin kuin ottaa kauhean varmoja kantoja. Samalla kun tämä polarisoituu kaikki keskustelu, jolloin otetaan hirveän vahvasti se ensimmäinen kanta, joka syntyy mielikuvat, syntyy ajatukset, päätetään mielipide ja taistellaan siitä ja aletaan uskoa siihen enemmän kuin olisi tarvinnut missään vaiheessa uskoa, koska ei se niin tärkeä sinulle edes asiana ole. Niin tämä on vaikea, tosi vaikea. Tämä on vienyt itseltä ehkä semmoista uskoa siihen, että some tuo pelkkää hyvä. Osaltaan se, että kun nyt ihmiset kaikki pystyy tuottaa kaikkea, niin se vaikuttaa myös sitä, että jos sulla on joku näkemys, niin sä löydät kyllä netistä tai sosiaalisesta mediasta sun ajatuksia tukevia asioita, niin kuin osa todellisia, osa sitten jotain feikkejä, mutta niitä niin kuin löytyy kuinka paljon tahansa. Ja nyt tuossa katoin, tuossa oli osu silmään tämän tiimolta, kun tätä podcastia valmisteli, niin Stanfordin yliopisto teki 2016 tutkimuksen 7800 yhdysvaltalaisoppilaalle. Ne oli niin kuin yläaste- ja lukioikäisiä. Ja ne katsoi erilaisia mainoksia. Osa oli tällaista niin kuin markkinointiyhteistyötyyppistä uutisointia. Ja sitten oli tavallisia uutisia, niin 82% ei pystynyt erottamaan, että mitkä niistä oli tällaista markkinointiyhteistyöjuttuja. Niistä oli esimerkkinä sille, että oli tehty niin kuin uutinen markkinointiyhteistyö vaikka tällaisen asuntolainoja myöntävän pankin kanssa, joka sitten siinä kerrottiin, että nyt on oikea hetki ostaa asuntoja, että lainat on edullisia ja näin. Ja sitten ne ei pystynyt sitä erottamaan, niin okei, vaikea sanoa, onko suomalaiset yhtään sen parempia, mutta on se nyt aika huolestunut 82%, että suuri osa ei huomaa, ja kyllä se varmasti kertoo, että jos se on oppilailla toi, ja ne on sentään näitä niin sanottu periaatteessa diginatiiveja, niin kyllä se varmaan aikuisilla, että kyllä mä huomaan niin kuin vaikka sosiaalisessa mediassa, niin on joku kilpailu, joku meidän mökkikilpailu, niin se jakaa sitä sitten, että mukana tai jotain, ja sitten kun sä katot sen kyseisen
sivun, niin siellä ei ole mitään nettisivua, ei mitään osoitetta takana, että se on vaan pari päivää aikaisemmin laitettu Facebookiin, uusi käyttäjä pystyy. Ja mulla on itse asiassa vähän epäselvää, mitä ne sillä kerää, jotain yhteistietoa vai mitä ne kerää näillä, tai mä en tiedä mikä se ansaintamekanismi, mutta onko se vaan niinku jotain trollausta, mutta et ne kerää niinku joku tämmönen meidän mökki juttu lupaa palkinnoksi jonkun paljon, ja sitten katot niin omasta kaveripiiristä sadat osallistuu siihen, ja Suomen tasolla vaikka nyt 15 000 tyyppiä, tai sitten joku puhutaan näitä jotain kuuluisia rikkaita, vaikka nyrkkeilijöitä, ja sitten ne sanoo, että otettu kuva, että niillä on miljoona dollaria siinä edessä, ja sanoo, että annan yhdelle fanilleni miljoona dollaria, niin sitten siinä osallistujamäärät on niinku miljoonia, niin se on niinku vähän synkkää, että onhan se nyt selvää, ettei sieltä lähde, mutta no. Joo, siis vaikea mennä tuohon, enkä mäkään. Siis pakinhan mä itse, josta puhuttiin äsken, niin on tämän äärellä aika kivasti vielä, että mitä meidän pitäisi tehdä. Ja siinä mä tykkään niin kuin siitä, mitä se paukutti, kun se Suomessakin kävi. Mä en ollut paikan päällä, mutta netistä seurasi hänen luentoa. Että kyllä ne niin kuin pohjataidot, mitä mediaosaamiseen liitetään, medialukutaitoon, niin niillä annetaan ainekset tähän myöskin tähän nykypäivän haasteisiin, joissa ne on niin kuin uudenlaisia. Tuskinpa kukaan huvikseen kauheasti mitään isoa mittavaa virittää. Kyllä niissä aina on jonkinnäköinen tavoite. Jos ei muuta, niin saada se joku niin kuin joku referenssi siitä, että on tehnyt jotain isoa. Siis aina on motiiveja ja niitä on tosi vaikea mennä sieltä poimimaan. Sitten toisaalta tämä hauskasti palautuu, kun me puhuttiin äsken uudenlaisista lukutaidoista, niin se vanha kunnon lukutaito näyttäytyy edelleen, niin kun aivotutkijat on aiheen kimpussa. Niin miksi tässä PISA-tulokset tuli, niin oltiin aika paljon huolissaan poliitikot ja virkamiehet myös OKM:ssä ja tutkijat siitä, että vitsi kun se vapaa-ajan lukeminen on vähentynyt paljon ja pojilla erityisesti, niin siinä on ihan vissi. Että sitten kuitenkin vielä voi piirtää, että siellä on ne perus lukemisen ja matemaattisenkin ajattelun taidot, joista niin kuin lähtee se homma, että jos sä oot lukenut paljon, sun sanavarasto kasvaa, sulla koko ajan tulee työkalut siihen, että sä joskus sitten oot myöskin fake newsin kohdalla vähän viksumpi. Niin. Et peruslukutaidon taso, sitten tämä niin kuin medialukutaidon eri alueet, ihan niin kuin elokuvat ja niiden analyyttinen puoli, tai osaat vähän itse draamaa rakentaa videoksi ja muuta. Että semmoista, mitä sä oot tehnyt silloin nuoruudessa ja vähän myöhemminkin vielä jaksanut pitää siinä huumorin mukana, niin kyllä sä oot niinku sen takia valpas siinä, että se tulee niinku muualta tavallaan se koko kuvio. Ja kun mä puhun mekanismeista mediakasvatuksen määrittelyssä, niin kyllä nykyajan mekanismeja on nämä. Niin algoritmit kuin nämä ihmehuijaukset. Kyllä. Ei siis toi on niin totta, että itsekin olen tehnyt näitä feikki-juttuja, että on ollut joku, saattanut olla joku haastattelu tai jotain muuta, ja sitten tehty sinne joku hauska sattuma, näennäinen sattuma taustalla. Meillä ei ole välttämättä mitään suurta pahaa tarkoitusta siellä takana, mutta totta kai me halutaan niitä klikkejä ja sitten se näyttää hyvältä ja siihen on budjettiin laitettu, niin se on kivempi, että sitten on katsottu 120 000 kertaa kuin että sitten on katsottu 234 kertaa. Niin sen takia pitää laittaa sellaisia jotain vähän sellaisia raflaavempia juttuja sinne. Tuohon liittyen, mistä sä sanoit, että voi saada siitä niitä keinoja siihen medialukutaitoon, on se itse tuottaminen. Ja kuluttaja-tuottaja-asia on tosi, itse koen sen tosi tärkeänä. Että alunperinhan se oli sellainen, että oltiin huolissaan siinä vaiheessa, kun viime vuosituhannella, kun ne oli itse vaikea niin kuin ihmisten tuottaa asioita, niin oltiin huolissaan, että se sisältö, mitä sä katsot, että oliko se niin kuin kehittävää vai oliko se pelkkää viihdyttävää. Nyt sitten itse koen, että pitäisi saada se sitä rajapintaa, että saataisiin koulukontekstissa tai nuorten keskuudessa saataisiin siirrettyä sitä kuluttamisesta enemmän siihen tuottamiseen, koska se tuottaminen opettaa sulle tosi paljon, antaa sulle niitä medialukua ja semmoista kriittistä ajattelua siihen. Kyllä se on synkkää, että näkee, että moni niin kuin hyvin passiivisesti kuluttaa kaikkea, eikä pysty käyttämään sitä sellaiseen tuottavaan työskentelyyn. Sulla oli tähän joku aika vahva, tai sä oot tätä sun teksteissä käsitellyt paljon. Joo, siis aina kun vähän tuli tavaksi aina hahmottaa asioita sille dualistisesti, että on se media ja kasvatus, ja sitten määritellään ja niiden suhdetta mietitään. Niin aina siinä niin oli se, että jos niitä tavallaan vie erilleen, niin sitten niitä tulee varmasti käsiteltyä erillään. Ja tässä nyt niin se, että kuluttamisen ja tuottamisen puolella niin tuntui syntyvän jossain vaiheessa sitä
no siihen uskoon sosiaaliseen mediaan ja YouTubeen, että nyt niin kuin kaikki tuottamaan vaan, että se vähän niin kuin heiluri meni sinne. Ja sitten niin kuin tässä varmasti vanha koulukunta piti kiinni siitä, että kyllä tämä analyyttiset taidot ja kriittisyys niin kuin on sitten kuitenkin niin kuin oma aihansa. No sä itse tunnistat, että se on kumpikin, koska kun sä oot katsonut jotain muiden videoita, sä saat katsoa siitä ne jutut, jotkut vanhat elokuvat ja muut, ja käyttää vaikka niitä niin kuin meemeinä tai muuta, niin se homma niin kuin tulee sinne tuottamistaidoksi. Ja aina kun sä teet itse jotain, niin sä niin kuin tajuat, että aha, mun pitää leikata tätä tälleen, ja nyt kun mä katson tuota saippista, niin mä näen, miten sitä leikataan, miten se on leikattu, ja leikkauksilla tehdään elokuvissa kaikki. Ja tämä on niin kuin, tämä kehä on ollut, ja nyt mä niin kuin ehkä haastan nykypäivänä sitten, kun tästäkin on se taas toistakymmentä vuotta, kun on nämä pyörinyt kovasti mielessä, niin loppujen lopuksi mietin, että onko tässä menty sen metatasolle jo siinä mielessä, että kun mä tuossa niin kun vielä palataan määritelmään, että se oli sisältöjä, välineitä ja sitten tätä mekanismit, toimijat siellä, niin onko tämä niin kun algoritmimaailma ja koodaaminen mennyt sen niin kun metatasolle silleen, kun se voi olla tietenkin, että koodi on niin kun ymmärtää, niin kun, että se on sisältöä, kun se koodi on joku peli tai muuta, se on siis myöskin väline, koska sillä niin kuin saadaan, se on teknologia, kun algoritmi tekee jotain, se on väline. Mutta sitten se on myöskin mekanismi, jolla tehdään nämä Twitterin, mitä sulle tuuppaa ekana tai muuta. Ja niin kuin tässä mennään siihen, että koodaamisella sä hallitset sitä, mitä kuluttaminen ja tuottaminen on, koska tuottaminen ei ole niin kuin nollasta itse tehtyä, vaan sulla on ne välineet siellä. Sä nappaat jonkun apin tai jonkun, millä sitten ne kuvamanipulaatiot tehdään ja muuta. Että nyt niin kuin joku on tässä vielä ja nyt on yhä nuorempia, jotka ottaa koodaamisen haltuun. Ja mun huoli on oikeastaan, että sen pitäisi olla aika semmoista yhteiskunnallista keskustelua sen ohjelmallisen ajattelun äärellä. Että jos sä haluat koodaamisesta uraa, niin muista, että sun pitää vähän olla kuin Google vanhoina hyvin aikoina, että et tee pahaa kellekään. Että tämmöinen, niin kuin mä tällä hetkellä diakoniammattikorkeakoulussa mietin aina sitä vastuullisuutta myöskin. Että se on aika tärkeä elementti. Ja on ollut mediakasvatuksessa aina mukana. Mutta tämä tuottaja, kuluttaja, niin siihen voi sanoa, että senkin päälle alkaa jo laskeutua uusia lumia. Se näkyy ihan tuossa sosiaalinen media ja siellä esimerkiksi tällainen trollikulttuuri on vahvaa ja varmasti moni sitten myös ihan nämä taloudelliset asiat ohjaa sitä tekemistä, että kyllä se aika säälimätön tekemistä, että ei siinä varmaan olla niillä Googlen vanhoilla vastuullisella tekemisen tavoissa välttämättä niinkään kiinni. Sitä mitä mä oon miettinyt, että nyt kun se on niin helppoa ja tuossa tutkin sitä, että mitä noi on nuoret niin kuin tuottaa tosi paljon tekstiä periaatteessa, jossa niin kuin määrällisesti, niin ne WhatsAppit ja jos puhutaan teksteistä laajasti, niin sitten on se Instagrami, Snapchat, kaikki nämä eri tavat, niin, mutta se laatu, niin kuin, määrä ei korvaa laatu, että tavallaan kun se on niin helppoa, niin sä et välttämättä mieti sitä, siihen ei liity kovin paljon ajatusprosesseja, vaan jengi vaan kamera päälle tai kirjoitat edes sinne päin, niin se menee, että tällaisen vanhana jäärän mä oon vähän huolissani siitä, mitä mä näen. No tää on, että kuinka paljon meidän pitää olla huolissaan ja kuinka paljon me vaan tässä vanhennutaan, Kusti, ihan selvää. No sä tulet kyllä aina aika konservatiivinen monessa asiassa, niin kuin näissä hommissa, että pitää vaan hommat hoitaa kotiin. No joo, tää on totta ja siis ehkä kahdella tavalla tää määrä korvaa laatua, että joskus annettiin niin kuin aina, että yksilö tekee pitkään yhden asian kunnolla. Ja sitten se niinku siirtyy tekemään toista, niin myöskin ne yksilön pitää, niinku, jos sä pidät YouTube-kanavaa vaikka millä sisällöllä, niin sä periaatteessa aika niinku ammattimaisella tahdilla tuotat sitä kamaa, jotta niitä uusia tulee, koska se on niinku sitten tämä mekanismi taas. Ja sitten toinen on, vähän niin kuin, että jos yhteiskunnallista keskustelua halutaan, niin kaikilla pitää olla mahdollisuus osallistua. Mutta tällä hetkellä niinku tuntuu, että ihan niinku ne, joilla niinku ne argumentointi on heikointa, niin ne niinku yllää politiikassa ja muussa. Et tulee sama kuvio taas, että määrä, niin et kyllä me kaikilla on mahdollisuus sen niinku demokratiaa ja niinku meidän yhteisten asioihin vaikuttamista samaan aikaan, niin tuntuu, että meillä ei ole niinku mitään oikeita niin kuin suodattimia sille, että me periaatteessa luettaisiin fiksusti argumentoituja ja yhteiskuntaa eteenpäin vieviä niin kuin puheenvuoroja. Eli tavallaan mielipiteitä kaikilla toki, mutta siinäkin se, että kaikki saavat, kaikkien tutkija on uransa antanut ilmastonmuutoksen tutkimukselle, niin kyllä joku muu on mielipidet syntynyt, että mulla ainakin viime talvena oli se tai tänä talvena ei ole, niin sitten on jotain, niin kuin, tätä mä mietin, että eikä mulla ole siinä mitään ratkaisua, enkä mä osaa sitä
ollaan niin kuin silleen, että maailma kaatuu tähän, mutta joku korjausliike varmaan tulee, jos ei mediakasvatuksen taholta, niin jostain muualta. Se sanonta, että netissä niin idiotit ja nerot kirjoittaa samankokoisella fontilla. No ehkä toi idiotit vetää vielä caps lockin päälle, mutta kun ei ole enää näitä portinvartijoita tai tällaisia, niin se, tai ne jää niin kuin jalkoihin, että nämä muut asiat niitä pystyy puskemaan sillä raflaavuudella, tekevällä tarpeeksi isoja juttuja, niin se ihmiset tykkää niin kuin vähän sellaista shokeista ja sellaista, jotka kiihdyttää ja viihdyttää. Ja tuntuu, että perustelut jää sinne jalkoihin, että pääsee, että on kiihdyttävää sisältöä ja juttuja. Sitten jos vielä loppuun katsotaan, mitkä on ne haasteet. Eli pitää olla pedagoginen osaaminen, pitää olla teknologinen osaaminen, pitää pystyä tuomaan niitä, niin kuin jos ajatellaan ala-asteen opettajan näkökulmasta, niin pitää pystyä tuomaan niitä niin kuin laaja-alaisen osaamisen osa-alueita joka paikkaan, niin siinä on hirveät haasteet. Ja siis opetussuunnitelma on perustettu 700 sivua ja koulujen on vissi yli 1000 noin keskimäärin, niin sieltähän sitten kaivelet niitä, että kai se pakko vaan yrittää löytää sellainen kokonaisnäkemys siihen opettamiseen, ja onneksi Suomessa nyt vielä saa opettaja hyvinkin vapaasti tehdä sen oman työnsä, mutta voisi sanoa, että suomalainen koulujärjestelmä on kuitenkin jotenkin ladattu semmoisilla elementeillä, jotka antaa mahdollisuuksia tässäkin taistella vastaan. Et kyllä vaan se, että kun ei voida sanoa, että okei, onko opettajan koulutuksessa riittävästi nyt vaikka mediakasvatusta, niin jos meillä on Suomessa pari yliopistoa, jossa mediakasvatuksen professori toimii tällä hetkellä, ja hienoa, että näin on, niin kyllä se myöskin niin kuin katoava luonnonvara on semmoinen, joka ottaa tämän silleen opettajille niin kuin tarjolle isosti, että huolikin jonkinnäköisiä kaaria myös Helsingin yliopiston mediakasvatuksen opetukseen voidaan piirtää kyllä jo tällä perspektiivillä, ja nämä on kysymyksiä, mutta et kun meidän antaa niin kuin, et melkein, niin kuin, et jos se on akateeminen koulutus ja kuitenkin arvostettu tässä mittakaavassakin edelleen tämä ammatti, niin jossain määrin niin kuin opettajan koulutuksesta huolimatta meidän opettajat tekee hyvää työtä, ja tässä puhun huolimatta, että se tavallaan ei ole alleviivatusti ollut just kertomassa, miten nyt pitää fake newsit ehkäistä, vaan se on antanut semmoisia, että meidät niin kuin Suomesta valmistuvat luokanopettajat ja aineopettajatkin niin aika pitkälle pystyy vielä niin kuin olemaan sen niin kuin ratkaisujen äärellä, eikä odottaa, että nyt joku keskushallinto tuolta niin kuin sanelee kaiken. Eli tämä autonomia on hirveän tärkeä elementti siinä, kun yritetään olla tämmöisellä alueella kuin mediakasvatus, jossa muutoksia tulee sitä tahtia, ja se hajaantuu niin monelle alueelle, jossa vaikuttimet on moninaiset, ja myöskin eturyhmät on moninaiset. Ehkä pitää opettajan vaan löytää sitä omaa opettajuutta ja miettiä todella paljon sitä, että miten niin kuin se suhtautuu, kuinka paljon sä niin kuin mediakasvattajana katsot siihen, niin kuin, meillä sanotaan, haavaan tai siihen niin kuin heikkouteenkin, joka lapsella voi sen olla sen, vaikka vähän koukuttaa nämä jutut liikaa ja muuta, ja mikä on niin kuin kuitenkin omakin, että aina muistaa, että no en mäkään kyllä ihan pysty aina laskemaan älypuhelinta, vaikka olisi tarve jo pistää sivuun illalla. Se on niin kuin tosi semmoinen, mä oon puhunut itsereflektiivisestä medialukutaidosta, että melkein kun tälle alueelle tulee, niin ei nyt tarvi aina niin kuin ruoskia itseään, mutta tavallaan lähtee siitä, että suurin osa niistä asioista on semmoisia, joissa me niin kuin oikeasti joudutaan taistelemaan vähän niin kuin itsemme kanssa. Ja sitten on jotain, ja siinä on niin kuin tämä hallinnan tunne edelleen siihen, että lapset saisi sen mediasuhteen ja nuoret, joissa niin kuin syntyy hyviä asioita ja riskejäkin on, mutta niihinkin opitaan suhtautua ja muuta, kun niitä uusia riskejä tulee välittömästi, kun me ollaan joku ratkaistu. Ei voi muuta sanoa kuin, että opettajalle sen ajattelee semmoisena, että jos sille tielle haluaa vähän niin kuin lähteä, niin se on niin kuin, sitä tietä kannattaa ajatella kulkevansa, eikä niin, että on ottanut vaikka opettajan koulutuksessa, mediakasvatuksessa sivuaineen ja sitten mä oon ready. Kyllä, sun pitää jatkuvasti päivittää sitä ja pohtia sitä ja omaa suhdettasi ja sitä, että koko ajan pitää olla hereillä, ja se on tietysti vaativaa. Just tulevaisuuteen, nyt sitten ehkä ensimmäisiä merkkejä rupeaa näkymään mindfulness, että läsnäolemisen ja nettipaastot, peliriippuvuusasiat ja sosiaaliset taidot, että vaikka sä voit olla kavereita netissä maailman toisella puolella, mutta voi olla sitten sille vieruskaverille vaikea puhua, eli tavallaan noi lieveilmiöt, niihin sitten varmasti joutuu hakemaan keinoja, ja ehkä sitten se suuntaus tulee taas olla jossain vaiheessa takaisin ihmislähtöisyyteen. Mutta nyt jos lopuksi pitäisi sanoa, mitkä olisi niitä teesejä tai tapoja opettajille, alasteen opettajille toteuttaa mediakasvatusta? Miten se pitäisi ottaa sun mielestä? Tässähän on monta kertaa käynyt ilmi se tavallaan, että kuinka
paljon muutoksia tapahtuu, ja sitten jos itse ei ole koko ajan tämän tutkimuksen äärellä, niin mulla on pelkkä medialukutaidon tutkimus, sivistys vähentynyt, koska se sitä lukee vähemmän sitä tutkimuskirjallisuutta, eikä ole enää alan tapahtumissakaan niin aktiivinen. Mutta tavallaan jos piirrän sieltä kauempaa sitä, että joskus on aina ollut tosi hienoja juttuja, jotka on kantaneet pitemmälle, niin voiko nyt ajatella, että sitten on oma kynänsä saanut siihen soppaan, hieno metafora, niin siinä voin ajatella, että olisi semmoinen pieni checklist, että onhan meillä täällä tätä kriittistä lukutaidon näkökulmaa, onhan meillä tätä tuottamista ja ymmärtää niiden suhde toisiinsa ja miten voi oppilaille tätä yhdistää. Sitten jos toinen, niin onhan tässä nyt ajateltu tätä, että mun täytyy kasvatuksessa huomioida, että tämän lapsen ja nuoren pitää saada kasvaa tämän äärellä. Eli ei voi tynnyriin vetää, mutta miten se on semmoista, mitä voi sanoa, että on turvallista. Voiko mä antaa semmoisia turvataitoja siihen mediasuhteeseen ja digijuttuihin ja ehkäistä sitä, että se kääntyy hyväksi. Mitkä on semmoisia, mitkä palauttaa sen siihen, että asioita saadaan korjatuksi, jos menee pieleen ja muuta. Ja sitten ehkä vielä, että miten mä voin pitää silmät auki sille, että mun ei tarvitse puhua mediakasvatuksesta, mutta mä puhun yleisesti siitä yhteiskunnallisesta kehityksestä, sieltä sen koulun toimintakulttuurin kehityksestä, siitä luokkaan ja vuorovaikutukseen, jota käydään siellä luokassa tai sitten luokan yläpuolella ja sivuilla ja ohi siellä netissä ja muussa, kun ollaan yhdessä tekemässä, niin että miten näillä tasoilla ne asiat kytkeytyy toisiinsa ja kuinka tärkeää meidän on elää sitä, kuin vaan ajatella, että raksiruutuun. Että samalla kun on hyvä ottaa vähän näitä koulutusta ja mitä on tarjolla ja lukea, mitä mediakasvatuksenkin niin puolelta tarjotaan, nyt on Media Coach, mediakasvatusseura, fasilitoinut rahoitettuja hankkeita ja koulutuksia. Että aina on uutta ja niistä saa uusia näkökulmia, koska tällä alueella ei kannata ajatella, että kaikki vanha on pätee automaattisesti. Et suurin osa oikeastaan tälläkin hetkellä mediakasvatuksessa, niin aina tulee näillä metaforilla. Et sanotaan, että älä mene sinne, et sä sinne torillekaan mene huutamaan jotain. Tori on metafora somelle tai jotain, niin yleensä ne vetää just semmoiseen hirteen sen koko jutun, mitä siinä yritetään sanoa. Niin et kuinka paljon voisit vaan tulla sille tielle mediakasvatuksen polulle opettajana tai kasvattajana ja miettiä sitä, että täällä kuljetaan ja täällä täytyy olla hereillä. Ja sitten antaa epävarmuudellekin tilaa. Et ehkä me jossain vaiheessa ymmärretään, miten tämä homma menee paremmin. Et nyt meidän täytyy vähän ehkä harkita ja miettiä. Ehkä tiivistysti se, että se edelleen se kriittinen suhtautuminen niihin mediateksteihin on ne missä tahansa formaatissa ja tiedetään ne vaikuttimet siellä takana ja ne keinot, mitä siellä käytetään, tunnistaa niitä ja sen sijaan, että pelkästään lukee ne tai käydään jotenkin läpi millä tahansa tavalla, mutta se itse tekeminen on yksi avain ehkä näiden vaikuttimien ymmärtämiseen ja uskon, että sitten taas nämä teknologiataidot tulee siinä sivussa, kun sä itse tuotat, niin sä joudut menemään vähän sit kuluttamista syvemmälle ja toivottavasti sitä kautta myös sitten olisi joku balanssi sen kuluttajuuden ja sit tuottamisen välillä, että inspiroida näitä tuottamaan ja käyttämään näitä välineitä tuottavaan työhön, eikä pelkästään, että se on Netflix and chill-tyyppistä toimintaa. Mut hei, oliko tää tässä? Onko sulla enää mitään sanottavaa? Ei muuta. Tässä oli hyvä kiteytystä sun puolelta vielä. Tosi mahtavaa, kun saatiin olla juttelemassa mediakasvatuksesta. Joo, ei mitään. Kiitos. Kiitti.